pyörästä. Eli 180 milliä takapäissä joustoa ja High Bike-merkkinen Enduro 2. Rocksoxi Jari Keula. Sekin osaa 80 milliä joustolla. Ja tuota. Yamahan moottori, Yamaha PVX2. Sitten täältä löytyy nämä avustustasot, näitä on 5. Eco Plussa, Eco Standardi, joka avustaa jo kyllä tarpeeksi melkein joka paikka. Sitten on vielä Hike ja Extreme Power. Siinä on 80 Nm vääntöä täysillä tuota pitää. Jos käyttää tätä eko-asetusta tässä. Tää on just parasta eko tämmöseen asfaltipyöräilyyn. Joku 1,50 m. On se flätti vähän erikin. Ooh.